Hei vaan taas kaikille, tervetuloa kerran Sonic Adventure DX:n pari. Viimeksi siihen, että me aloitettiin tää Sonicin upea matka. Tää, siellä kerran jotain tulee ulos. Mä tiedän, että se juna kulkee. Juna kulkee vaan. Viimeksi siihen, että me päästiin tää peli alkuun. Sitten löydettiin pari Chaos Emeraldia, jotka sitten totta kai kaikki ja nappas toi Eggmanin totta kai ne. Ja nyt mä en nyt muista tarkalleen minnekä me jäätiin, että minnekä mun pitäisi mennä. Ei ainakaan sinne, sen verran mä tiedän. Me ehkä pitäisi mennä takaisin sinne Mystic Ruinsille. Jotenkin mulla tuntuu semmonen kipin, että Nyt kun mä saatiin taas se... Jep, okei. Okay. Niin se Ice Stone spawnas jonnekin. Muistakö, minne se spawnas muuten? Spawnasko se muuten tänne, missä tää oli tää... Vitti kun mä en muista yhtä minne se spawnas. Mä muistaakseni just niinku, mä etin näitä vuosia. Näitä tiettyjä niinku paikkoja tässä pelissä silloin, kun mä ekaa kertaa pelissä. Mä olisin, missä tää on? Koska jotkut paikat tästä vaan ei oo niinku itsestään selviä. Se spawnas johonkin nurkkaan. Joten mä veikkaan, että se ei hirveen kauan spawnannu tästä kasinoalueelta. No siinä ei mitään järkeä. Joo, Jesus Christ, anna olla jo. Okei, okay, se tänne? Jep! Huh, Aiston, jee, yeah, mä tiedän, se on yksi avain taas, vähän niinku se Winstone, okei. Okay. Ja sit menen tänne, kava, mitä, jää jumiin sitten, sure. Kyllä Sonic, jää vaan jumiin. Ja ei mennä beachille, ei mennä beach, eikä mennä kyllä portaittakaan, ei me olla mikään peikko. Taas Sonic voisi melkein olla peikko. Koska se on niinku, se on niinku mitä, se on edelleen, se on antromorfinen. Oi jo vaiti, se on niinku intromorfinen tota niinku siili, sininen siili, joka puhuu, joka jolla on mikäs peukalot ja kaikki. Se niinku se voisi olla peukko. Ihan yhtä lailla. Oh, no niin, eli nyt toi räjähti. Niin kuin mä sanoin silloin viimeksi, että toi kohta räjähtää tosta joskus ja avaa meille uuden tien. Onneksi se on suora menokaa esim. Ei tarvi hirveän kauas mennä siitä. Wii! Wii! Kamera, work with me. Hop, jop. Näin, tänne me viedä se. Hello dude. Mitäs sä täältä teet? Voit sä puhua mulle? Mä heitän sen tonne siin. Okei, sorry. Mun nyt tarvitsi säikettä sua. Toivottavasti oot sä ok. The rocks crumbled and revealed an entrance to a cave. The soil seems a lot like the soil from the Mystic Ruins. Great, thanks. Weehihihi! Okei. Okay. Jaa, se oli, jep. Niinku näette. Mihinköhän minä sen laitan taas? He! Sonic, sä oot nähnyt tän aikaisemmin tapahtuvan. Sun ei pitäisi olla enää niin yllättynyt tästä asiasta. Okei. Okay. Sitten tänne mennään. Bop, ei mennä tonne veteen. Vai pitikö me mennä tonne veteen? Se mä vedin, että muistaakseni tänne piti mennä. Jep, ja tässä päässä sitä käännön osa Ice Capia. Tästä kentästä mä en tykkää ollenkaan. Ihan näin suoraan sanottu, koska... Joo, mä... I know, Jesus Christ. Niin... Tästä kentästä mä en tykkää ollenkaan, koska tää kenttä... Tässä kentässä on pari hyvää juttua, kuten esimerkiksi just tää... Se lumilautailu kohta, joka on tulossa siis, mutta tässä muistaakseni kohta, jossa sä meet niinku ylöspäin. Just tää kohta, mä vihaan tätä niin täydellisesti, mä niin vihaan tätä. Tää on niin on typerä vittu, typeristä typeri juttu ikinä. Tää tämmönen. Come on, osu! Sonic! Kiitos, sä osuit siihen. Ja nää muistaakseni tippuu tietyn ajan päässä. Hop! Ota se ringit siitä, thank you. Mene siihen päälle. Onko tää oikein suunta? Tuskin. Mutta mä menen silti. Au, oh, hyvä, raketti. Bonk! Ja sinne, nyt mä tuhosin jonkun hienon ja vuoren pään tuolta. Kamera, okei, okay, hyvä. Tää ei vaan välillä halua toimia, pitää olla samalla aikaa. Jesus! Just tämän takia mä vihaan tätä kenttää. Sä voit niinku kulkea tämän niinku pitkin ja poikin niinku aina sinne niinku loppuun asti. Mut sit sä voit niinku täydellisesti vaan pitää missata koko jutun ja tippua alas. Tämmöset kentät on aina niinku... En ollut fani. Niinku ei missään pelissä. En nyt tarkoita vaan pelkkää Sonicia, mut jotkut pelissä on myös tämmöset kentät, että sä kiipeet tämmöstä vertikaalista systeemiä. Ja sitten jos sä putoat, sä oot fucked. Sä oot vaan fucked. Niin sitten niinku se on niinku kaiken vetämään alusta, jos sä putoat. Joten se on ainakin vaan wii! Okei, okay, Jesus Christ, ja Sonic rautu. Sun pää on nimittäin ja ton jään sisällä. Jesus, fuck. Onneksi sentään pääsen tähän niinku jatkamaan tästä. Ja tää perspektiivikin vähän ei niinku aina kerro täydellisesti, mihin Sonic hyppää. Hop. Mä tuun varmaan hirveesti negatiivisia asioita sanomaan tästä pelissä. Ei mun oo tarkoitus. Koska mä tykkään tässä pelissä silti, mitä tää oli. Wii!
Kattoke, nainen proot hoitaa asia. Vitsi, speedruns tactics. Niin en mä, mun ei tarkoitus niinku sanoa mitään negatiivista hirveesti tästä pelistä. Tönstikall, sinä saakelet sanot toi jo viiennen kerran. Kiitos. Kiitos. Thank you. Luonto halusi minun poistaa tästä paikasta. Lakka rikkomasta meidän vitsi hienoja vitsi jäisiä juttuja. Okei. Okay. Well, ja tässä nähdään. Tämä oikein sopivasti siinä oli kiinni tuo, tai niinku paikalla tuossa toi lumilaute, josta me mentiin. Tää on siisti kohta, koska tää niinku vähän niinku tulee myös reminiscent Sonic Adventure 2, mitä ne teki. Mä vaan yhtään muista, missä tässä on niinku noi ringit, joten mä edes yritän niinku ottaa niitä. Koska miksi mä yrittäisin? Ei sillä mitään väliä, sä vaan saat ringejä. Saat elämiä, kyllä, mutta mulla on 15 elämää. Tää peli ei muistakseni niinku sinällä on vaikea, että ei tää niinku on siinä niin haasteet, että sä kuolet koko ajan. Toisin kuin jotkut muut Sonic-pelit on paljon vaikeampia. Niin näillä elämillä ei sinällä ole niin hirveästi väliä, että sun ei tarvi niin paljon niinku pelätä sitä, että joku, aah, jos mä saan hirveästi elämiä, että tää ei pitänyt ihan tolla tavalla oikein. Niin tässä ei hirveästi tarvi niinku just pelätä sitä, että niinku elämät loppus. Vähän niinku nyky Mario-peleissä, niin se ei tarvi ollenkaan huolehtia, että jos elämä loppuu. Se oli huono loikka. Voisi pitää loikata. Mä pystyn muistaakseni niinku... Hui! Pystyn mä niinku... Tuo jarru kai, ehkä. Tai Sonic tekee jotain, mutta en mä muista mitä. Mutta anyway, mä tykkään tästä peli silti. Vaikka tää on vähän rough around the edges. Mutta pitää totta kai muistaa, että minkä ikäinenkin tää peli on. Niin silti mä tykkään tästä. Mä nautin tästä pelailustakin. Oh no, mä missä sit on? Whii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 
Mitä te täällä teette? Jesus! Jankali pompittaa mua! Jesus, sorry! Ottakaa ihan rauhassa! Herra jestas! Wii! Wii! Sorry, vähän niinku vähän niinku magneettimaisesti mitkä kulkee tässä. Hyvä, me saatiin yks elämä sentään tästäkin kentästä hoidettu. Tää oli kyllä tosi siisti kenttä silloin nuorempana. Pentura dikkas tästä. Mutta nyt kun tätä pelaa, niin näkee, että on vähän helppo. Wihihi! Jehe! Siinähän se tuli se sakeli temppu, mitä mä yritin pitkä vuosi. Hei! Nyt mulla ei ole tarpeeksi tahtia. Tää lumilaute toimis näin! Apua! Jesus Christ! Hei! Wii! Temppuseni! Wii! Ja sitten tiputaan tosi pitkälle. Ja tosi se polvet vähän niinku rikki. Ja päästiin loppuun. Chaos Emerald! Vaikkakin tää peli on todellakin whatever. Jotkut vihaa tätä, jotkut sanoo, että tää on paras peli ikinä. Paitsi tosi moni sanoo, että Adventure 2 on paras peli ikinä, vaikka se ei todellakaan oo. Kumpikään näistä peleistä ei ole paras Sonic-peli ikinä. Ei mun pitää nyt tänne mennä. Kiitos päästä mut poikkeen. Mutta niin kun kumpikään Sonic Adventure, kun ihmiset sanoo, että tehkää Sonic Adventure 3. Jos te muistatte yhtään, Sonic Adventure 1 ja nää 2. Näissä on hyviä siis, joo, tässä on hyviä elementtejä. Ja hyvät elementit on Sonicin kentät. Mutta sitten kun ruvetaan näihin kaikkiin muihin kenttiin tutustumaan, niin voi pojat. Minä sanon sen, että se ei oo niin siisti. Okei, mitä sä puhut? Who was it with the long arms and red body? I think it was headed towards the waterfall. Ai niin, me nähdään Knuckles! Knuckles boy! Mitäs meidän homeboy? Tässä muuten äänenäyttely on ihan parasta ikinä. Näkö siellä parhaat musiikit aina? What's up, Knuckles? Okei. Something bugging you? Sä yritit tappaa mut. Onks sulla joku ongelma, hä? Give me the emerald you have, right now. Sä et oo kovin uskottavan kuullon. What? Let's just see you take him. Jep, eli me tapellaan. Ja tässä on boss fight Knucklesia vastaan. Oh no. Oh no. Tää on sen takia. Tää on tää paras juttu tässä koko Sakelin matsista. Oh no. Ja se oli siinä. Oh no. Ja miksi toi äänikö oli niin kaukana tossa äsken? Mistä sä ilmestyit? Se tuli maan läpi. Oliko se piilossa tuolla mitkä vedessä silleen? Lakkaa dry-humppaamasta sun alusta. That's a Chaos Emerald. Duh! Hyvä, et sä huomasit. You made it all too easy. You
basically gave them to me. No, okay. Hold it right there, creep. You can't get away with this. Knuckles, don't tell me Eggman tricked you again. Me? What about you? Way to go, Knucklehead. This, I have four lovely emeralds. I know. Get the side. Chaos! Tää on niin 5-5. I love it. Sillä on jopa kaksi luuta saanut käteensä. Well, thank you, my friend. I appreciate this. Ja minkälainen monsteri siitä nyt tulee? Oh no! Siltä katos jalat! Hyvä teos. Random kommentti ala Sonic. Se on ihan best. Ja nyt boss tappelu tämän kanssa. Chaos 4. Se on neljäs muoto. Okei. Ja tää, jos mä muistan niinku ollenkaan, niin tää muistaakseni tää matsina on paljon vaikeampi, mitä mä oletin. Muistaakseni. Koska nyt kun se nousee ylös, nyt mä voin hyökätä sitä vastaan. Ja toi pitää muistaakseni tehdä 5 vai 4 kertaa. Jotain sinne suuntaan. Mut se niinku, se välillä rikkoo noin lillipädit just tolleen. Sä otat damagea tosta, jos se osuu tolla tavalla. Sitten tekee noita. Ja mä en muista miksi, mutta mulla oli tosi paljon vaikeuksia tän kanssa niinku pentuna. Mä en tiedä miksi. Come on. Kiitos. Osuit se pään. Niin mä en tiedä miksi, mutta tää niinku... Niinku, mä muistan, että ois vaikee, mutta jos se on tällaista, niin tähän on ihan naurettava helppo. Ehkä mun lapsi minä oli vaan huono videopeleissä. Mä oon pitänyt sen perinteen kunniana. Mä jatkan sitä vieläkin, tälläkin hetkellä. Hello, chaos. Niin, mutta taas tottakai mä vähän parempi, koska mä oon vähän vanhentunut ja mun refleksit on parantunut. Mutta taas hetken ajan päästä rupee refleksit huonontumaan. Tai no, en mä sano. Mä meikkaan mun refleksit. Jaha, okei. Okay. Ihan raussa tyyppi, okei? Okay? Take it easy! Älä rikko mun lilipädejä, ne on mun kallisarvoisia lilipädejä. Ne on mun frendejä, vielä yksi kerta. Niin mun refleksit varmaan ei oo parantunut lapsuudesta. Mä taisin sanoa väärin. Ehkä enemminkin se käsi-silmäkoordinaatio on parantunut. Vähän se. On niin paljon vempaa. Mitäs noissa on? voi pojat. Sami, mikä tää sun kommentaattori? Se iski kahdesti. Sinä bitch. You are a bitch. Se kato, se melkein onnistui meihin. Jumalauta. Nouse jo ylös sieltä, herran jumala. Niinku relax, dude. Nouse jo pitä, kiitos. Jesus. Bonk. Se oli siinä. Ja me se otettiin tommonen hieno lilipädi tohon niinku, lumpelehti otettiin tohon niinku sateenvarjossa. Jee! Yeah. Se meni hyvin. Olisi voinut ehkä enemmällä niinku ringeilläkin hoilla. Ohoho! Pre-renderoitu kutskene. Joten se näyttää paremmalla. Ne, jotka ei vielä ymmärtänyt termiä. Pre-rendered. Se on siisti alus. Pakko myöntää. Varmaan vaatii aika paljon käsityötä. Niinku Jesus, toi on oikeesti valtava. Koska mä en päästä ton kyytiin. Behold my floating masterpiece, the egg carrier. Joo, se on polygonien määrä vähän putoista äskeisestä. Tuon kasan lätäkkö. Ai sus tuli ranskalainen, okei. Okay. Niin toi kasan lätäkkö, joka me hoijeltiin niinku äsken. Sen omassa elementinsä vedessä. Ja uskottele mitä haluat Eggman itelles, okei? Okay? Mä en vaan usko sua. Okei, okay, bye! No, se. Oh god! Yeah! You guys go. I have some unfinished business to take care of. No problem, Knuckles. We'll take care of everything here. Come on! Let's get going! Al dente. Ai tässä on tässä on achievementitkin. Mun on pakko saada kaikki. En kyllä todellakaan tuu saamaan kaikkia vittu. Paljonko tässä? Tässä pelissä ei tainnut olla mitään S-rankkisysteemiä, koska tää peli ei niinku tota ränkkää sun niinku näitä juoksuja mitenkään. Joten ei tarvi olla täydellinen joka rundi, joka runi, joka kenttä. Okei, mä otan täällä sekunnin. Sekunti meni jo, Tails! Mikäs tuo oli? I don't know. En mä tiedä miten se tekee. Ei mua kiinnostakaan. Um.
pakko myöntää. Toikin varmaan vaatii aika paljon käsityä. Jos on ainoastaan Talesin tekemät. Herra jumala, sulla on varmaan mennyt vuosia ton tekemisen. Se on niinku muokannut kallion tollaseksi. Sonic, hop in! Hop in! Jee, mäpä tun. Kato, mä kirjaimellisesti hyppään sisään. Hop! Ja ensimmäinen kysymys onkin koko Sonic Universumissa jälleen kerran. Miten se pysyy tossa kyydissä? Se on vitja jumittunut siihen kuin kivi. Se ei vitja liiku siitä mihinkään. Varmaan lait... Sky Chase, mä jo unohin. Ja nää on tämmösiä, jossa sä muistaakseni pystyt olemaan tässä koko ajan, vaan tässä suunnassa. Ja olemaan niinku fine, koska viholliset ei osu suun. Tää on niitä speedrun taktiikoita, mitä mä oon oppinut, kun on kahtanut tarpeeksi speedruneja. Joten tää puoli aina niinku kaikista jos näistä niinku speedruneista, mitä tapahtuu, niin nää niinku on aina hauskoja, koska tää on vaan tälleen. Kattokaa, ne ei vaan osu. Niille, jotka ei esimerkiksi just tiennyt tätä niinku trikkiä tässä, niin tässä teille se on. Tästä tulee todella mielenkiintoinen. Onks mä edes hoidella yhtään ketään? Hei, tähän tää nollascoreen. Okei? Okay? Ollaan sen verran loistavia, että me hankitaan nollascoreen. Mä oon paras. Siinä mielessä. Mä saan alimman scoreen mitä mahdollista. Ai. Voi pojat, tää on raskasta tää, kun pitää ohjata tälleen. Tää on tosi raskasta. Ai vitsi, mä en tiedä miten mä jaksan. I don't know how I do this. Ainakin voitte katsoa niinku kaunista maisemaa. Wii, oh, se oli melkein osuit. Se oli lähellä. Toikin oli melkein lähellä. Come on. You can do it. Eikä mä niillä ole hirveesti hienoja leluja. Mut sen ainoa heikkous on, jos sä lennät vähänkään yläkulmassa. Niin se on silleen... Miten me osutaan tohon? Meidät on treenattu lentämään yhdessä tietyssä jutussa, ei me pystytä ampumaan tonne. It's impossible. Sori jos tää vaikuttaa sille, että mä vähän niinkun... NS huijaan, mutta kun ei tää oo huijaamista, tää on niinkun peli on niinku koodattu tällaiseksi. Ja jos joku on vaan löytänyt tämmösen exploitin, niin se on that's it. Ei se niinku mun vika oo. Tai se joka on esimerkiksi löytänyt just tän. Oh, se osuu meihin! Heee! Mä säikytin ne. Niin ei se niinku sen, joka löysi tän trikin, ei se oo sen vika. Näin välillä kato vaihdan puoleen, niin vähän tulee jännittävämpää. Tää on niin cup out tämä tämmönen pelaaminen. Mutta ei puhattu. Vaihda vähän puolta, noin. Kamera vetäytyy vähän tonne sivuumpaan. Tein nähä varsinkaan mitään muuta kuin tätä harmata. Kattokin, mihin mä edes lennän? Jos torrena meni sun... Saatiin 0 pistettä! I am the best! I wanna be the very best! Okay, Jesus Christ, okay! Niinku näette, heti kun mä en ollut ohjaksissa, niin come on, heti ne feilast on täydellisesti. Niinku, säälittävää. Sille come on, Tails, mä näytin sulle hienon tavan, millä sä pystyt väistämään ton koko homman. Okei, sä juokset ilmassa. That's fine. Kattokin, kun sä putoat. Toi ääniefekti, really? Tails? Onko ne ottanut tuon freesound.orgista? Oliko se silloin se pystyssä? Ei varmaan ollut, mutta silti. Ai pojat. Mitä mun silmille kävi yhtäkkiä? Melkein sokeuduin. Okei, sä otit vähän spurttia tossa. Moi pikku tyttö. Mikä toi random pikku tyttö tossa kuvassa oli? What? Okei, täällä ei ole tikallia missään. Tikal. Where you at? Hetken, oliko se tänne? Kai se on tänne? Oh, oli. Ah, se pinkki paholainhan se sieltä tulee. Amy. Hello. What's wrong with you anyway? Mitä mä nyt taas on tehnyt? Se ei halunnut jatkaa tota juttua, kun se sanoi, että mikä sun ongelma on. Se ei se jatkanut sitä. En mä tiedä, mikä mun on ongelma, jos sä kerro mulle. Huisakil, mä säkin pelinit jo kaatu. Okei, nyt me saatiin Amy mukaan. Tai se on nyt meidän mukana. Kait.
En mä tiedä. Jep, nyt me ei päästä vitja menemään tota... Noihin noihin. Me ei päästä edes junailemaan enää. Me ei päästä Mystic Ruinsille, vaikka me kuinka haluts. Nyt mä muistaakseen meidän piti mennä tänne. Ja nyt kun meillä on Amy mukana, me pitää mennä tänne. Juurikin näin. Oh no! Mikä sinä olet? Herra nappakäsi. Herra kouriva käsi. Kattokin sen käsi ja se on sille. Minä crap, minä kourasen tota peppua vähän sen näin. Amy! Wait. Teitä jahtaa! Tappajarobotti! That girl is such a pain. Se päättää sille näkee vitja, se on tolla niinku vitja keskittymiskykyhäiriö. Se niinku näki sen, että kato, pariskunnat pääsee vitja ilmaiseksi. Sit se niinku, et sä muistat tota robottia mikä tuolla oli. Joten nyt mä osaan kevittää sitä wikille parkissa. Yay, great! History captures and rescue the animals. Yep, sure. Jordan, bonk, bonk. Okei. Okay. Bumper, mä en sano, että bumper car. Mitä Jesus Christ, antakin mun olla? Mun pitää hoida noin. Ai niin, mä pystyn ajamaankin näillä. Mä unohdin täysin. Mene pois. Mistä mä käyn asutan? Tosta. Nyee, bonk. Ootte päästä heikkoja. Come on, minne se yksi meni? Yeah. Sitten turpaa. Ai niin, tää oli tämmönen kenttä. Mä unohdin jo täysin. Tää on ennen sitä aikaa, kun Sonic niinku toi... Mikä se on? Sonic Racing Transform. Tai mikä se eka? Sonic All-Star Racing. Niin tuli. Miettikää. Varmasti mikä Sega on ollut sille, tästä me otetaan inspiraatio. Tämä on se meidän juttu. Se oli muuten hyvä peli. Varsinkin se, ei se niinku se All-Star Racing. Sekin oli ihan ok, mutta se... niinku se Racing Transform. Se oli aivan loistava peli. Ai mä en vois tappaa noita. Okei, okay, opittiin sekin. Jee, me saatiin ukko ihan random ukko vaan out of nowhere. Wee! Jee! Woohoo! Sonicilla on tosi hauska. Niin se onneksi Sonic Osa Race Transformer on tosi hyvä karttipeli. Mä arvistan, kun niinku nähtävästi se ei saanut tarpeeksi suosiota, että ne jatkaisi sen tekemistä. Koska se oli oikeasti tosi hyvä karttipeli. Tykkäsin tosi paljon. Koska siinä just oli se, että sä pystyt menemään vedessä, maassa ja ilmassa. Se oli niin erilaisempi kuin mitä niin kuin, esimerkiksi Mario Karttikin on. Ja se fiilis nopeudesta oli tosi hyvä siinä. Wihihihi! Totta kai siinä on lupdilupi joka saklin kentästä, koska se on Sonic-peli. Wihihihi! Okei, mulla on 58 ringiä. Saanko mä yhtään vitja? En. En. Mitä mä edes kyseenalaista? En mä saa vitja. Niin, että mä ajattelin, että olisinko mä saanut ton... Ui, saklin mä sen lentää yli tosta kentästä. Niin... Että saisinko mä niinku elämän näistä kolikoista, mutta en todellakaan. What the fuck, okay, bye! Vaikka meiltä ois aika siistiä huvipuista mennä tällaiseen, mutta... Se on aika kova, että sä niinku vedisit niinku bumperkaariin, sä tönit vähän muita. Sit sä yhtäkkiä niinku pitää menee tota... Niinku semmoselle niinku ajoradalle sillä bumperkaarilla. Ja niinku sillä tavalla sit, joo. Pakko mennä, ois aika siistiä. Wii! Ja okei. Okay. Jee, katso täys osuma, vaikka mä ees niinku ollu ees pallona enää. Jee! All them rings! Rings for everyone! Come on, yks. Sainhan mä sen elämän. Ponk! Se kävää siellä saklimit ja ääme pois! Mennis napata mua pepusta. Mä en sijaksa välittää teistä, okei, okay, bye! Hei, jäppäpä, ponk! Mä sain yhden niistä kaadettua, silti se on sille congratulations, you won! Niinku, hyvä huvipuisto, sä oot aina voittaja. Au! Jesus Christ! What the fuck? Ja mä sylin taas monitorilla. Niinku, what? Okei, okay, kiitos, thanks! Ja niinku täydellisesti vitja niinku... Niinku vitja... Täydellisesti niinku vitja buttfuckas, mut ne oli vaan niinku... On barrage of enemies, kiitos. Tolla tavalla se piti hoitaa, okei, okay, hop. Aliup. Mennään tänne. Okei, okay, täällä on jotain. Totta kai ne räjähtää. Totta kai, mitä mä kuvittelin muuta. Ne on totta kai tynnyrit, jos se rukee räjähdys. Plus, mä voisin ehkä kyseenalaistaa tän huvipuiston tota, turvallisuuden tontoin myötä. Niillä on vitte tynnyrit, jotka räjähtää kosketuksesta. Mä sanoisin, että ehkä vanhemmat ei tykkää, kun vaan lapsi on sille. Mikä se tynnyri on? Älä koske, push! Voisin kyseenalaistaa semmosen. Okei, okay, up. Oh, no. Come on. Nyt ei tiputa tästä. Hyvä, se on mikä...
Sonic, sinun liian nopea peppusi. Sinun ei pidä olla niin nopea peppu. Okei. Okay. Huppudi, huppudi. Jaa. Mitä mä? Mä tein tänne. Short bonk. Rings. Rings. Au, se melkein osu. Okei. Okay. Täällä on vittu liian vittu pikkusia kohtia, mitä pitää varoa. Noin, hyvä. Okei. Minä mä oon menossa? Mä muistan yhtä. Siinä on nappi. Come on, mitä sä teet nappi? Come on. Ready, go! Wee! Really? Really? Toiko se vaan on? Okei. Okay. Sure, okei, okay, tää okei. Mä olin jo silleen, että eksyinkö mä nyt jostain? Kun menikö se jostain väärisuudesta? Ja sit mennään tänne ja vapaata meidän kaveri. Hapuiski! Älkää välttäkö noista pommeista, ne vaan kuuluu, kato nyt. Ne kuuluu tähän rejään. Tää on niinku Michael Bay -lopetus. Boss, boss, rää jäädyksen kaikkialla. Yeah, yeah! Siitä saatiin jälleen kerran yksi hoito, nice! Ja mennään takas Stacy Square. Welcome to Twinkle Park. Oh shoot! I've lost Amy. Eikö se toi äskenen ollut jo Twinkle Park? I bet that robot hauled butt after her. I'm confused. I'd better catch her before it does. Tai sit sä voisit antaa asian olla ja olla silleen no. Mitä meidän piti mun tehdä? Mene tänne? Kyllä tää subgame niinku luette. En mä halunnut tätä uudestaan. Voinko mä lähteä poikkeen tästä? En. Mun on kestettävä tää. Teidän on nähtävä tää uudestaan, koska tämähän oli tosi hauskaa. Mitä? Väitettekö te jotain muuta? Tää ei ollut hauskaa. Come on, hei! Tää on vittu Mario Kartti klooni parhaimmillaan. Niinku tässä on niinku myös huono puoli. Tässä on niinku... Täällä ei oo minkäänlaista kontekstia mihinkään. Vaan vittu menee tällä. Tää ei tule missään vaiheessa takaisin tää koko systeemi tässä. Ja sä vaan ajat tässä ympäri. Ja that's it! Sä et voi kuolla. Koska täällä ei ois vihollisia, koska tää on time triali. Niin tässä niinku pitäis oo mitään vaaraa. Ja muistaakseni noi ajat on sen verran höllejä, että sun on ihan samaa pitkä mitenkään hitaassa meettän tai mitään muuta vastaavaa. Ja miten tuota aina onnistuu, tai kattokaa. 45 sekuntia ekassa läpin aikana oli 4 minuuttia. Mä voisin pitkä mennä snail pacenä, eikä tässä olisi mitään ongelmaa. Kiva Saturnus. Saturnus oli vaan tossa niinku pyörimisellä, hello! Tossa Saturnus oli, ei mikä toi äsken oli, Jupiteri? Vai Marsi? Se oli varmaan Marsi. Ja toi oli sit Saturnus se äsken. Wuhuu! Jesus Christ. Eikä käy tylsäks. Niinku puuduttavaks toi yksi ääniefekti. Sonic sanomassa wuhuu! Miljoona kertaa. Sitä minäkin. Ei tää ollenkaan. Come on. Mä oon nyt tän. Mä en tiedä voinko mä tässä edes hypätä tällä autolla. Todennäks mä en voi hypätä tällä autolla. Kato, mä oon 5,5 minuuttia etuajassa. Niinku mikä tuo... Ees vaikka ihan sama miten... Niinku... Sanotaanko, okei, se olisi töykeetä sanoa, mutta ihan sama miten niin kuin hidassa olisit tätä ajamaan, että sulla esimerkiksi olisi ongelmia vaikka ohjauksessa tai tälle, niin et sä mitenkään voi vittu kuluttaa, vittu, niin kuin mitä tuo aika oli, toi niin kuin viisi minuuttia siihen, että sä niin kuin vittu ajaa tämän radan läpi. Ei. Ei kukaan ihmisestä ole niin tyhmä. Mä en tiedä, mitä Sega edes ajatteli, vittu. Niin kuin, en tiedä. Sega ei varmaan ajatellut yhtään mitään. Höpöjöpö! En mä vieläkään saanut. Tuossa varmaan pitäisi olla oikea ajoitus tai jotain. Kato, melkein 8 minuuttia siitä ajasta, minkä ne antoi mulle. Best on 10 minuuttia. What the fuck? Eiku toi piti hoitaa? Okei. Okay. Wait, what? What? Ei. Mun on pakko hoitaa tätä. No niin, nyt me saatiin kuitattua se, koska Jesus Christ, ei kiitos. No kiva, kiitos, okei, okay, mikä meemme sitten? Pitääkö meidän mukaan hoitaa tuo Twinkle Park-osio? Wait. Okei, okay, hyvä, mä pääsin lähtemään pakkeen. Oh, hello! Minkäs tuo tuli? Tuli jonnekin puskaan, joten siellähän se, keskellä puskaa, keskellä kaikki. An employee card, I can you sit get into that building? Kiitos, sä kerrot mikä building? Joku kiitos, kiitos sä kerrot tästä. Se on muistaakseni tää. Jep, ID check. Joten, meidän tän jakson tähän me tullaan ensi kertaan menemään supernet.ik.
Joten me mennään sinne ensi kerran, mutta anyway, kiitoksia leikkarin, kun olette mukana, toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, parempi tykkänappi tuota alapuolta, arvostaa todella sen teette. Musiikkikanavat, jotka on tuossa kelle vaan, musiikkikanavat oikein kauneena tuossa ensi kerralla, ja se on moi moi!